Ja sit kontrolli, ihan rauhassa. Rauhassa kontrolli. Siellä hätäsee. Ei, siihen vaan kontrolli sivulle. Noin. Siitä pystyy. Nyt polvia, sit haukkiin. Ota kontrolli uudestaan. Just sieltä, hyvä. Just pidä vaan se käsi. Ja siitä, nyt lähtee! Samalla lailla, nyt voimaa peliin! Voimaa peliin vaan! Siitä vaan nyt perkele! Nyt löytyy voimaa! Siitä vaan, vähän kiertoa lisää! Vähän kiertoa lisää! Epäse oikein! Epäse, sieltä vaan! Noin, hyvä! Noniin. Siitä vaan. Kätki järkäästä. Järvaista kätki edespäin. Siitä niin, just noin. Just noin. Käännät vaan. Just sinne se. Kyllä se vaan tekee se siinä pääsivulla. Se ennen niin pääsivulla se vaan noin. Ja nyt kierrät. Kyllä se kyynärpää siinä päässä. Ja nyt kierrät siitä niin perkele. Se ei jaksa kauan pitää. Siitä vaan käännät. Se on kohta sun olkapäällä se käsi. Kierrä vaan vähän lisää. Kyllä se vasen käsi koko ajan siinä poskessa. Ja työnnät siitä päästä samalla. Just. Ja nyt vaan kiertoo. Lantiot kääntyy. Passailee vaan, se odottaa sitä pistehommaa. Odottaa vaan. Avaa vaan ihan reilusti. Avaa vaan, lähde pelaa uppekaartiin. Sulla on vielä aikaa vajaa minuutti. Siitä vaan. Pelaa vaan. No puoli minuuttia. Pitää ottaa pistoa. Vai pitää oikeesti alkaa poikittaa niskaa. Poikittaa niskaa, ota kädet kiinni sieltä. Omat nilkat. Put it up, down, ja. Niin, tryck i höften. Tryck i höften. Tryck tajt Nyt tarkkana sisuuttaa tekemään. Nyt tarkkana. Pitä nää hyvet, pitä nää hyvet. Joo, ja oi! Oi, hyvä! Suomi laskee, ala kuristaa jo. Bravo, älä päästä sinne. Älä päästä sinne väliin, kippaat nurin muuten. Siitä vaan ja nyt työnnät jalat taakse. Nyt jalat taakse ja sit puristat.
Noin! Siitä vaan! Ja Matto ykkösellä voittaja. Oli aikaa Temmu. Oi! Nyt väännät vaan niin perkeleesti. Siitä niin. Eli ottelun voittaja ykkösmatkalla juuri ennen ottelun loppumista puristuksella Teemu Launi, Tampereen Juustokoulu ja Alliance Tampere. Noin! Ja loppuun asti, nyt pidä se kiinni! Korjasta! Väännä! Voit saada oman päätään käden. Passi vasittaa oman päätään. Sieltä niin! Ja nyt vedätte kuntoon! Noin, ja sit vaan sillä. Teet hyvä kontrolli siihen. Älä päästä sinne jalkaan. Tää jalka taakse. Oikein käsi sinne väliin. Just siellä. Ihan oikein. Noin.